Hei! Tervetuloa katsomaan Bridging L2 with Working Life-projektin opetusvideoita. Tässä osassa S2-oppija harjoittelee luokassa, kuinka kertoa päiväkodissa tapahtuneesta tapaturmasta. Aloitetaanpas. Elsa leikkii ja kiipeilee päiväkodin pihalla. Jos onnettomuus tapahtuu, vastuussa olevan päiväkodin työntekijän täytyy täyttää tapaturmailmoitus. Opettaja voi harjoitella erilaisia tilanteita luokassa opiskelijoiden kanssa, vaikkapa kuvien ja avainkysymysten avulla. Esimerkiksi, kuka loukkaantui? Milloin tapaturma sattui? Mikä päivä ja mihin aikaan? Missä tapaturma sattui? Tapahtuiko se sisällä vai ulkona, keinussa, liukumäessä vai kiipeilytelineessä? Mitä tapahtui? Kaatuiko lapsi, liukastuiko lapsi vai tapahtuiko jotain muuta? Millainen tapaturma sattui? Mihin sattui? Tuliko haava? Sattuiko nilkkaan vai tapahtuiko jotain muuta? Miten lasta hoidettiin? Saiko hän ensiapua? Ilmoitettiinko vanhemmille? Seuraavaksi opettaja auttaa opiskelijoita keräämään tärkeät tiedot taululle. Opiskelijat voivat harjoitella myös täyttämään oikean raportin. Toivottavasti tämä video inspiroi opettajaa siihen, kuinka harjoitella luokassa tapaturmatilanteista kertomista ja antaa vinkkejä, kuinka harjoitella puhumista.